Ja morjesta vaan, se on Slinko, takaisin Martin baarissa. Nyt me ollaan takaisin taas parkouria vetelemässä joulukalenterissa. 7. päivä tänään luvassa. Eilen vedettiin tosiaan toi tuolla noin toi lippusysteemi. Tänään mennään tonne noin ihan tän kaupungin perälle. Siellä on tosiaan kämppä, missä on parkouria vähän lisää. Joten mennään katsomaan, millainen parkouri siellä oikein on luvassa. Mun pitää voittaa tää. Mä oon delikoitunut, niin voittaa. Juu. Ei niitä tarvi liikaa laskea, että kuka voittaa mitä, mutta tosiaan keskivertoparkkori. Tää parkkori on siitä hauska, että tässä tulee olemaan silleen, että täällä on paljon oikoreittejä, mitä voi käyttää, mutta niitä ei ole pakko käyttää. Esimerkiksi tässä on heti oikoreitti, tolla tavalla. Täällä on paljon oikoreittejä, mitkä vaan Slinkon tietää, ja ei mitään saumaa päästä niihin, ja mikä tossa on joku pään päällä? Oottakas, mitä ihmettä? Mikä mulla on? Mokasin tässä alkuun. Tässä on pään päällä juttuja, mä en tajunnut. Okei. Mut niin siis... Pitääks tästä mennä vielä? Ei. Niin siis, sä voit mennä just niinku minne ite tykkäät, että se on se pointti. Mutta tää on pakko mennä. Joo, checkpointille. Joo, ei itseasiassa. Aijaa. Ei kun tätä ei voi kiertää. No, tonne siis pitäis... Joo. Pitäisikö sinne päästä? Minä luulen, että mun on ainakin ollut tarkoitus ollut, että sinne pääsee, mutta ei nyt tarvi päästä tietenkään. Ei, se on mitenkään pakollista. Tässä me sit mennään hetki, koska... Ei mennä, kun tää on, toi on 3 blokin hyppy, ei se ole vaikea. Ei se ole oikeesti. Siis on niin, 3 eteen ja 1 ylös. Niin, eli tolleen vaan. Noin, okei. Okay. Noniin, sit jatketaan. Checkpointille päästiin, joten sit vaan pompitaan. Selvä, no mä tässä odotan nyt hetken, kun... Otat vaan hiukan vauhtia siitä, niin. Otat vaan hiukan noin, loistavaa, hyvä. Tässä on jossain joku oikoreitti, jos sä oot oikein hyvä parkoura. Joo, siitä sä pystyt menemään tuohon toiselle checkpointille, jos sä haluat. Ja tästä. Joo, pystyy menemään. Tästä. Kun se on okay, niinku... mutta olisi... Joo. Se on niinku mahdollinen, Mä voisin kokeilla sitä hoviksi. Tästä näin, happaa, tolla tavalla. Noin, joo, ei se ole vaikea. Jos haluu, niin täältä voi tosiaan kiertää niinku tästä tällaista helpompaa reittiä, joka on niinku tällainen vapaa ja sit vapaa. Mä jätän sen kiertämisen sulle. Noin, mä itseasiassa niin kiersin äsken uudestaan. Okei, noin. Sitten. Tää on aika hämy. Siis tää on hauska. Luulis, että tähän ei voi mennä, mutta tähän voi mennä. Siis kyllä mä oletin, että tähän voi mennä. Okei. Mut kun pääsit takas, niin. Joo, mut pointti oli just se, että tähän ei pääse niinku normimaailmassa. Sitten täälläkin on paljon oikoreittejä. Tässä voi lähteä kiertämään ton koko paikan. Tai sit voi oikeastaan siitä, jos tykkää. Joo, tää oli se, mistä me ollaan puhuttu, että täältä pääsee kiertämään. Näin! Joo. Se oli itseasiassa helppo. Hups, se ei ollutkaan helppo. No. Nyt mä käytän tilaisuuden hyväksi. Nyt mulla tulee kiire, jos mä haluan voittaa tai joten mennään tästä. Joo. Tuossa on itseasiassa toinenkin oikoreitti tuolla alempaa, mitä pystyy käyttämään. Tästä pystyy oikeastaan, jos haluaa. Hoppaa, mutta toi on vaikea. Toi on niin vaikea, että nyt mä mokasin sen ja nyt mä ollaan täältä takaisin ihan checkpointilla, joten ei voi mitään. Mä lähdin todennäköisesti nyt kiertämään tätä kohtaa. Jep. Ei vitsi, okei, mä näytän sen paremman reitin, eli just moi. Niin mä tulin takas sieltä. Tää on tämän takia, miksi... Tää on niinku se reitti, tästä. Mitä voi mennä. Voi vitsi, mä mokasin sen! Mä mokasin sen helpon hypyn. No niin, okei. Okay. Mä nyt yritän näyttää ton kiertoreitti niinku ihmisille. Oot sä jo maalissa? Tiedätkö, kun mä oon kiertänyt sen kiertolenkin turhaan nyt niinku kerran? Niin. Joo, mä oon mokannut tän, koska mä menen liian tälleen nopeasti. Tässä pystyy tosiaan kiertämään tämän koko katon ton, mutta se pystyy tosiaan kiertämään myös silleen, että meni niinku tästä. Tästä olisi voinut kiertää, niin se on mahdollinen. Mut sitten. Ei mitään käydä, onko mä oikealla reiteillä? Tänne. Pitää vaan päästä ylöspäin. Tosta hypätään tänne ja sit tässä on checkpointti taas vaihteeksi. Eli uopaa, checkpointti, yes. Tänne. Sitten, tässä on oikoreitti, tästä, uopaa. Yes, tänne. Mä pääsin sen oikoreitti. Mulla on vielä mahdollisuus, saada kokki kiinni. Tästä, hoppa. No niin on, kun sä tiedät nää reitit, niin mä oon vähän hukassa. Katsotaan sitten. Se on mun alempana jo! Voi harmi! Mä en tiedä reittiä rehellisesti. Oh no. Siis sun pitää vaan päästä portaita ylöspäin. Tästä pääsee portaita ylöspäin. Kyllä mä sen tiedän, että portaita pitää päästä ylöspäin. No niin, se on ihan selkeä. Tästä pystyy kiertämään tän. Joo, totta, mutta se on tosi vaikea, joten en mä aio kokeilla. Mutta tässä siis pystyy mennä. Missä sä meet? Koska mä en tällä hetkellä tiedä, mistä täältä pääsee. Tänne, tästä. Täältä. Ja sitten... Joo, mitä ylemmässä meet, niin sitä parempi. Mutta pitäis mun lähteä taas...
kiertää siis täältä. Nyt sulla on mahdollisuus joko kiertää toi tota no nyt stairsi, täällä, mikä on tosi vaikea, tai sit kiertää vaan just tolleen, mitä sä teet tällä hetkellä. Ja no, näit se on mahdollista. Mä joudun alkuun silti siitä. Jatketaan sit taas 8-luvun parissa. Se on itse asiassa tossa toi iglu meidän takana. Mennään sinne seuraavaksi ja joo, eikä ollut muuta. Se on moi. Tiedätkö, kato, mä olin tässä kohtaa. Mä olin tässä kiertämässä. Mut kun mä en siis rehellisesti tiennyt, mihin täällä piti hypätä. Yhtäkkiä mä olin alempana.